Kiitos lahjoituksesta. Sain tällaisen kiintolevyn, tällaisen buffalon. Tää on teräinen levy. Ei ollut virtalähdettä, mutta minä sovelsin sinne tällaisen powerin. 3 amperia 12 volttia. Minulla on nyt kopiointi menossa. Kiitos lahjoituksesta. Tästä tuli varmuuskopiolevy. Ja jos nyt jollain on vielä lisää tällaisia, mistä on virtalähteet rikki tai jotain, niin täältä niille löytyy hyvä koti. Nimittäin nyt nämä on vähän tälleen, miten sattuu täällä nämä levyt. Ja tuolla köllöttelee koneen sisällä ja tossakin on yksi. Mutta noita on helpompi siirrellä paikasta koneesta toiseen. Kiitos lahjoituksesta.